lähtee kamppailu käyntiin Jari Järvisen toimesta. Kuopion palloseura FC Lahti, se on tämä kamppailu Kuopion keskuskentällä, joka sponsori nimeltään tällä hetkellä on Väre Areena. Tiaiselle 11 veikkausliigaottelu, anteeksi 6 veikkausliigaottelu hänen urallaan, tälle kaudelle toinen. Ensimmäinen pitkä pallo kohti FC Lahden hyökkäys ja Joffri pelaa keskustaan. Pääseekö Kanchi tuohon? Ei pääse, pallo kimpoilee Gradlille ja siitä eikä ollut paitsi jo tuo tilanne. Paitsi jo rajamaalta Kanchi siinä liikkeelle lähti, mutta ei ollut paitsi jo asemassa ainakaan Jouni Lemettisen mukaan ja sitä meidän on uskominen. Miksi emme uskoisi? Lukas Rangel taiteilee itsensä tyylikkäästi ohi viitikosta. Rangel matala keskitys, Emeli Virta tulee tilanteeseen hyvin. Sen jälkeen vetopaikka Iiro Järviselle ja pallo on verkossa. Ei vaan se on Santeri Haarala, joka sieltä laukoo. Ja Haarala meidän pelaajapoimintamme Kuopion palloseurasta oli. Sinne vain nyrkkeilemään kulmalipun kanssa Kuopion palloseuran kannattajien eteen. Kaunis laukaus Santeri Haaralalta. Peli kellossa keskuskentällä 4 minuuttia. Kuopion palloseura siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Ja sikäli kun tämän kauden Veikkausliigan osalta historia toistaa itseään, niin Kuopion palloseura tämän ottelun tulee voittamaan. Jos Kuopion palloseura tällä kaudella on Veikkausliiga-ottelussa johtoon päässyt, niin se on sen ottelun myös voittanut. Mutta FC Lahdella on paljon aikaa tässä vielä kuitata. Ervas, Kanchi, Kanchin nosto takanurkkaa kohden ja pallo verkossa. Kuitti tulee nopeasti. Jinedu Joffri puskee pallon takanurkkaan ja tämä ottelu alkaa räjähdysmäisesti. 5 minuutti on täyttymässä ja Jinedu Joffri tasoittaa 1-1. Orastavat juhlat Kuopion keskuskentällä, ne hiljenevät hyvin nopeasti. Mies joutuu lopulta palauttamaan pallo kohti keskialuetta. Enipulin laidanvaihto, Hertsi ykkösellä jatko kohti Kupsin linjaa. Niva hoitaa pallon sieltä keskiympyrään, Rangel vastaan Lahti. Kaunieks, hyvä siirto laitaan Haarala. Haarala tarjoilee Rangelille, Rangel boksissa, vetopaikka, Tiainen torjuu, pallo jää vielä peliin, Timi Lahti. Pystyy siirtämään pallon arkivuolle ja kippari liippaa pallon siitä rajoista yli. Pampinen seuraa perässä. Nissilä. Vielä kertaalleen siirto sinne 16 rajan tuntumaan. Lukas Rangel, Järvinen. Järvinen 16 kulmalla, ei pääse nostamaan vielä boksiin. Nissilä siirtää, sen jälkeen vetopaikka haetuu nurkasta sisään. Urho Nissilä pistää pallon verkkoon ja aika tuollaisella lyhyellä syöttöpelillä Kuopion palloseura tuo tilanteen rakentaa suhteellisen turvallisen näköisesti. FC Lahti siinä oli puolustuksensa muodostanut, mutta ei auta. Kuopion palloseura siirtyy 2-1 johtoon tässä kamppailussa, kun 15 minuuttia on käynnissä. Maalintekijä on Urho Nissilä. Ja hän sai kuin saikin itsensä peliin mukaan tässä kamppailussa. Nyt sitten ihan maalin muodossa. Rangella karkaa Timi Lahden selustaa heittämällä ja pistääkö 3-1? Ei pistä, kulma potku. Ensimmäinen sellainen tähän kamppailuun Kuopion palloseuralle. Joona Tiaiselta nyt mainio torjunta tuohon Rangelin karkumatkaan, mutta kyllä tuon verran lisäksi tuossa joukkueessa mukana olivat Eilir Tseneli, siis sen joukkueen valmentajana. Ervas kääntää boksin sisälle, Virta nousee sinne, ei ole paitsi jo tämäkään tilanne. Virran keskitys ja nyt tulee komeasti Joffri tuohon pääpalloon, mutta Gradel ottaa mainion torjunnan. Vielä on Joffrilla paikkaa, ei kuitenkaan toista maalia tähän otteluun vielä Joffrille tuosta. Oli paha mainio yritys tuo Joffrin pääpalloon tulo, oli kyllä sellainen, että meillä Kari Arkivuo siirto keskustaan, Ervas laittaa eteenpäin. Sieltä lähtee Joffri jälleen vauhtiin, hän on ollut FC Lahden vaarallisin pelaaja. Nyt jälleen on väsäämässä tilannetta, tuohon saa Gradel kätensä väliin. Ja pallo rajasta yli, sen pitäisi olla Lahden heitto ja niin se myös on. Jinedu Joffri näyttää omaa nopeuttaa ja röyhkeyttää jälleen tuossa tilanteessa. Toistaiseksi ottelu on näyttänyt siltä, että Simo Valkari on oman valmennustiiminsä kanssa tehnyt paremmin läksyt sen suhteen, miten vastustaja pelaa, kuin sitten Ilir Tseneli oman tiiminsä kanssa. FC Lahti on ollut helisemässä näiden Kuopion palloseuran hyökkäysten kanssa ja tällaisia tiloja löytyy enemmän tai vähemmän jatkuvasti Lahden puolustuksesta. Niin siellä laukaustiainen torjuu puolittain ja Kari Arkivuo hoitaa loput.
Kova oli Nissilän laukaus Tiaisella. Toivomäki, pallo laittaa Hämäläinen, Haarala. Kaunieks. Hämäläinen, matala syöttö kohti keskustaa. Rangel on yksin boksissa ja laukoo päin Joona Tiaista. Oli pahan tontti pistää 3-1 tämä kamppailu, mutta ei vielä. 3 maalia on jo nähty. Maltila pelaa Kraidl todella tyylikkäästi pallon Nissilälle ja näin lähtee KuPS eteenpäin. Heinonen hakee ristipalloa, se löytyy hyvin arkivuoselustaan nousevalle Haaralalle. Haarala boksin sisällä, hakee jo toista osumaansa tähän kamppailuun, tarjoilee sitten lopulta kuitenkin vielä kohti Kaunieksia. Siihen liukuu tyylikkäästi väliin Mikko Viitikko ja tuo tilanne KuPSin osalta kariutuu. Eteenpäin Avi Ervas. Ervas, Kanchi on jo paitsi on puolella, mutta Ervas ei koskaan syöttöä sinne pääse pelaamaan, joten ei tarvitse lipumiehen kättää rasittaa. Rangel vastaan Tiainen, lippu on tässäkin pystyssä. Tiaiselta tosi hieno vastaantulo myös tuossa. Ei hän tuossa varmasti nähnyt sitä, että Samu Koskinen lippuunsa oli nostanut pystyyn, joten ei mitään pois tuosta torjunnasta ja vastaantulosta. Homma valmis. Suora laukaus on varmasti se, mitä tästä haetaan. Ja Urho Nissilän suora laukaus, se on! Tiainen saa kätensä väliin, Järvinen, Rangel ja Tiaisen syliin pallo siitä lopulta päätyy. Mainio torjunta Joona Tiaiselta. Urho Nissilän hyvää vapaa potkuun ja lukemat säilyvät lukemissa 2-1. Toppareina nyt siis numero 5 Mikko Viitikko, 10 Emeli Virta ja 22 Lorenz Hertz oikeana pakkina. Nyt tulee Kuopion palloseura, katsotaan tämä tilanne. Haarala. Haaralan keskitys, se tulee taka-alueelle, ei Kaunieks kääntää vielä kerran, sen jälkeen oikealla jalalla nosto takanurkasta yli, vasen jalka on se Ikaunieksin parempi ase, sitä mies tuossa olisi halunnut käyttää. Ja kulmapotkun Kuopion palloseura siitä saa, joten palataan Lahden kokoonpanoon tuonnempana, katsotaan. Oikeana wingbackina 29 Santeri Haarala, keskikentän keskustassa Anton Popovic, joten hänkin tauolla sisään. 25 Urho Nissilä myös keskustassa hyökkäyksessä. On Lukas Rangel muun muassa, joka tässä puskee paitsi jo asemasta. Rangelin numero 8. 11 Janisi Kaunieksi ja 17 Iiro Järvinen taitavat olla pelaajista. Laidassa Järvinen viittoilee palloa sinne. Daniel Carrillo sen kuitenkin saa. Carrillo. Keskitys, se tulee Rangelin yli. Se tulee aina oikeaan laitaan. Taneli Hämäläinen ehtii tuohon helposti ennen sivurajaa. Hämäläinen. Keskitys, sekin tulee hyvin boksiin, sinne nousee Järvinen, pallo jää Ikauniekselle, Ikauniek kääntää vasurilleen ja siitä lähtee laukaus, mutta aika lailla kohti Joona Tiaista. Nissilän keskitys, se tulee vitosen viivalle edelleen, se on siellä boksissa, Niba saa siihen sitten jonkun ruumiin osansa väliin ja pallo menee lopulta maalista ohitse. Seidion keskitys, se tulee vitosen viivalle, Kraidl pikkuisen missaa tuon pallon ja sitten se pomppii maaliin. On paha hämmentävän näköinen tilanne, mutta lukemat 2-2. Kuopion palloseuran pelaajat levittelevät käsiään. Tarkoittaisiko se sitä, että pallo olisi käynyt päädystä pihalla? Henri Toivomäki on kentän pinnassa ja tästä saadaan tilaamia niin hidastuskuvakulmia. Tuolla se pallo kävi päätyviivan tuntumassa. Kraidl saa siihen nyrkkinsä väliin, sen jälkeen pallo kiertää sinne päätyyn. Tästä voidaan saada jonkinlainen käsitys siitä, että missä se pallo siellä pomppaa. Toivomäki makaa kentän pinnassa ja tuossa tilanteessa Kraidlin kanssa käydyn kaksinkamppailun jäljiltä. Ja tässä oli ehkä se paras Toivomäki. Kierrättää oikeaan laitaan, Hämäläinen katselee keskityspaikkaa. Ei lähde vielä nostamaan palloa boksiin, Nissilä sen sijaan sitten tekee. Ikaunieks puskee ja etunurkasta menee tuo pusku ohi ja se pusku lähtee myös paitsi jo asemasta, joten ei siitä huolta sen enempää vierasjoukkueelle. Keskitys boksiin, sinne pääsee Niba nousemaan, mutta puskee pallon ohi maalia Lukas Rangel siinä selkään. Viitisen sekuntia jäljellä tätä kamppailua, jos lisäajan pituus kutinsa pitää ja miksi ei pitäisi kyllä tässä. Aika säyseästi tämä jakso on loppuun pelattu ja näin Järvinen tämän kamppailun päättää. 2-2 tasalukemiin päättyy.